Tervetuloa uuden jakson pariin. Edellisellä videolla oltiin kauniissa Lovundin maisemissa. Ja nyt tässä jaksossa matka jatkuu ensin takaisin mantereelle ja seuraavana päivänä hieman erikoisemman lautanvaihdon jälkeen Rodoin saarelle. Tämä ensimmäinen lauttamatka sujui samaan tyyliin kuin tullessakin, tehden kaksi pysähdystä ennen Stockvågenin satamaa. Laivalla oli jälleen tosi hiljaista. Kaikki tämän videon lauttamatkat olivat jälleen ilmaisia. Moikka! Tervetuloa jatkaa tätä Norjan reissua meidän kanssa. Tultiin just ihan hetki sitten tuolta Lovundin saarelta. Se itse asiassa näkyykin tuolla taustalla. Siellä oltiin pari päivää. Tultiin yöksi tähän täysin samaan paikkaan, missä oltiin vuosi sitten. Yksi yö. Ja tästä huomenna jatketaan sitten tuonne Kilpokhamnin satamaan. Ja siitä lähdetään sitten tuonne Rodoin saarella käymään. Tervetuloa meidän reissulle mukaan. Tässä oli jälleen tosi hyvä viettää yö. Tällä kertaa edes tuulenpuuskat eivät herättäneet. Vaikka tie meneekin vieressä, niin se yleensä hiljenee yöksi. Täältä matka jatkuu. Tultiin tänne Kilpokhamnin satamaan. Jonkun aikaa tässä odotellaan. Ei ole kyllä kovin monta ainakaan vielä jonossa. Hello. English or? Yeah, English, yeah. Yeah. You have anyone in the back? Only two people? Yes. Okay, yeah. Yeah. Just go. Jos matkustat koiran kanssa, koiran voi jättää joko autoon, siis jos ilma on sopiva ja se on tottunut siellä matkustamaan. Vaihtoehtoisesti koira voi ottaa kannelle mukaan tai jossain lautoissa on erillinen tila sisällä, missä voi koiran kanssa matkustaa sisätiloissa. Täälläkin kahvila toimii itsepalveluperiaatteella. Täällä mennään samalla laivalla, kun mentiin viime vuonna. Eli Jektviikki, tunti, vähän reilu tunnin kestää tää matka. Sitten meillä olisi siinä laivan vaihto. Siihen on aikataulutettu 5 minuuttia. Katsotaan, miten se käytännössä sitten menee. Mut täydellinen meri-ilma. Voisiko parempaa toivoa? Ei. Pitäisikö se ottaa tuosta kuvaakin? Toi tuolla takana
niin se on se Rodoin saari. Ja toi huippu on se Rodoin loova patikointireitti. Katsotaan, onko oikeassa vai väärässä. Nyt tultiin tähän Jektvikiin ja sitten Rodoin lautalle. Eli varmaan... Okei, pitääks... Tehdäänkö me vaan niinku U-turn tuolla jossain? Tohon perään. Samanlainko toi menee toi kuorma-auto. Tosta jatkettiin silloin vuosi sitten matkaa, kun mentiin sinne Podon suuntaan ja Väroille. Tämähän olikin mielenkiintoinen juttu. Me mennään siis takas tuohon samaan laivaan. Eli kaikki tuli pois. Ja nyt sitten ajellaan tonne kaistalle numero 3. Ja kellohan nyt sitten on 11:15. Tänhän piti lähteä aikataulun mukaan 5 yli. Niin vähän aiheutti tämmöistä pientä hämmennystä, mutta paljon siellä on tulossa muitakin ehkä tänne. Eli sama laiva. Tämmönen vaihto. Tässä vaiheessa ei tiedettykään, että ihmetykset vielä jatkuvat. Tämä onkin mielenkiintoinen juttu. Me tultiin tosiaan tuohon Jektvikin satamaan ja ajettiin tähän samaan laivaan sisälle. Käytiin tuossa vähän merillä, tultiin nyt takaisin. Me ollaan edelleenkin tässä Jektvikin satamassa. En tiedä, liittyykö toi laiva jotenkin tähän asiaan. En tiedä. Katsotaan, milloin me päästään täältä lähteen. Nyt tää sitten lähteekin. En mä tiedä, käviks toi ees tuolla satamassa toi toinen laiva. Kyllä erikoisin laivamatka ikinä täällä. Mielenkiintoista. Tässä nyt Jektvik jää oikeasti taakse ja puolen tunnin laivamatkan päästä saavumme Rodoille. Ilma muuttui hieman pilvisemmäksi matkan aikana. No niin, nyt päästään perille ja ihan oikeaan satamaankin päästään. Ollaanko me noin tunti alkuperäisestä aikataulusta myöhässä? Mut huomenna täältä ei lähde yhtään uutta lauttaa, niin hän täytyy iltalauttaan keritä sitten takas. Sen verran on tässä sitten aikaa käydä patikoimassa. Seuraava video luvassa näistä maisemista.